Morjesta! Nyt taas ruvetaan mönkiän pariin. Tai ruohonleikkurihan sitä yritetään tehdä tai naamioida ainakin siltä näyttävään. Nyt edistetään sitä asiaa, sitä naamiointia. Viimeksi puhuin niistä etulokareista, että otetaan siitä autosta etulokarit tuohon meidän projektiin, mistä Bikefiniille on moottorikin otettu. Siinä on pieni easter egg sitten tähän juttuun. Ihan hauska omasta mielestä. Mutta nyt mennään purkamaan ne tuolta, missä se auto sijaitsee, niin katsotaan kohta kun päästään perille. Nyt tosiaan saavuttiin tänne keskelle mehtää, missä tää mun 850 raato sijaitsee. Eli tästä autosta on Bikefinin 240 kone otettu, eli se T5, mikä sitä peliltä löytyy. Autohan on tän näköisessä kuoseessa tällä keskellä mehtää, eli ihan osissa. Tosiaan mä tän Kuusamosta montakohan vuotta sitten hain, olisiko siitä joku, ei sitä vielä 10 oo, 7 vuotta ehkä. Jotain sitä luokkaa, saattaa olla enemmänkin. Mutta tosiaan silloin hain tämän auton ja tästä purettiin heti se moottori pois ja ruvettiin sitä rakentamaan. Mutta nythän me saadaan tästä jatkojalostukseen muita osia. Eli nyt puretaan tästä etulokaari meidän käyttöön. Ja meillä on semmonen pikkuinen sneaky peaky hauska juttu sitten, että vielä tästäkin autosta jotain saatiin meidän muihin projekteihin. Mutta tosiaan tuo napataan tosta irti ja otetaan se siihen meidän ruohonleikkuriin, niin kuin edellisessä videossa näitte. Täällä on useampikin näitä 850 tällä metässä. Mutta tosiaan tästä otetaan nyt tuo huonompi lokaari, koska ei ole niin merkitystä pienillä lommoilla. Tuossa on vähän pientä jälkeä, niin naputellaan nuo suoraksi vasaralla polvea vasten, niin eikö se riitä? Se riitä siihen käyttöön on tällä muutenkin, mutta näähän rälläköjään tältä pois. Nämä alaosat ainakin toisesta rälläköön jo. Mutta eiköhän me tästä ihan hyvät konepelliaihio saada. Nyt ruvetaan purkamaan sitä lokaria pois tältä paikaltaan. Eihän täällä muuta kuin hirveä kasa 10 millisiä. Eihän me päästä tänne väliinkään edes. Tää onneksi kovin monimutkainen tää purkuoperaatio ei ole. Ainoastaan vaan, että täällä on kaikkea hirveästi menee välistä. Meni välistä. Kaikki mahdollinen pois täältä. Tuo pitää ottaa myöhemmässä vaiheessa. Mistäs muualla meillä täällä on pultteja? Onko tää lokaarin välissä jossakin? Ei oo täällä. Me tarvitaan nyt ihan vaan räikkä tähän hommaan. Sitten täällä kaikki inhottavat välitkin puretaan täältä aukea. Jos ei, kyllä se pyörii nätisti. Kuinka pitkä pultti on pistetty yhteen lokariin? Pitkä. Onko alakautta helpompi mennä? Joko nyt pyörit sormi, vai onko täälläkin yhtä pitkä? Yhtä pitkä kuin tuo ylempi. Otetaan vähän eestä pois tavaraa, niin jos se vähän helpottaisi. Nyt kaduttaa, etten ottanut akkuräikkää mukaan. Seuraavat 3 tuntia ollaan tässä sitten. Ja onneksi täällä metsän siimeksessä meillä ei ole edes seuraa muuta kuin itikat. Ja niitä ei onneksi ole kuin aivan paljon. Tää on niinku just semmonen, että just pyörii räikällä, mutta ei kuitenkaan sormilla. Todella raivostuttava. Noin. Nyt se jo heiluu. Sitten me tarvitaan oven välistä. Kokeillaan änkeä sinne jotenkin meidän työkalujen kanssa. Ja 2 viimeistä varmaan ehkä täältä oven välistä. Missäs meillä on toinen tuolla? Noin. Vieläkö on lisää? Ei oo täällä lisää. Sitten mennään takaisin toinen etupuolelle. Ja täällä on tietenkin yksi sitten täällä alla, mutta kun tää on niin pehmeitä muovia vaikka metässä seissy, että ei oma paino riitä. No niin, riittihän se. Ja nyt saadaan täältä yksi. Noin. Ja olisi vielä kiinni siitä. No sitten on vielä täällä jotakin näitä kiinnikkeitä. Ei se onkin 8. Ja niittejä. Saataisiko me kiinni täältä? Ei saada enää, kun mä oon ampunut se irti. Nyt meidän kyllä otettava oikeesti rälläkkä tähän hommaan. Muuten me rikotaan tää vehe. Otetaanpas rälläkkä. Ja sitten täältä aiheutetaan 1 KPL metsäpaloja.
Ja vielä yksi. Noin. Nytkö se on irti? Ei ole. Täälläkö on vielä jossain joku? Kuka? Ei ole. Nyt! Siinä meillä on lokari. Tadaa! Ei ollut tämän pahempi homma. Nyt vaan otetaan sitten vasarahallilla ja naputellaan meidän pienet lommot, leikitään koriseppiä ja hakataan nää suoraksi ja rälläköön tästä sitten sopivan kokoinen pala meidän omaan käyttöön. Sitten heitetään meidän lokarikonttia ja lähdetään hallia kohti. Sanotaan hyvästi taas muutamaksi vuodeksi Volvolle. Ja sinne paikalle. Mahtuuko tää edes tänne keula eelle, niin sit me mahutaan tänne. Höpplää. Se on siellä. Ja sit hallia päin. No niin, nyt on hallille saavuttu ja siinä meillä olisi vähän lokaria. Tosiaan, tää käytiin purkamassa äsken. Ja siitähän pitäisi ruveta kohta muokkaamaan sitten sopivaa, eli rälläköä samalla kun tuossa toista rälläköitiin silloin aikaisemmin. Eli tuommoinen pikkupala pois tuolta ja sitten täältä lyhennetään täältä päästä. Mutta mitä muuta? Meillähän on nyt täällä keskipala. Se on vaan hollillaan siinä. Sitten meillä on ratinpalat. Eli mihinkä tehdään se rattihomma. Mutta joku teki tässä joku pienen mittavirheen, kun piirti kedillä näitä. Eli en tiedä mitä mä oon mitannut sitten mukaan. Mutta reijät ei ole sitten kyllä osunut ihan kohdalle. Eli en tiedä mitä on mitannut. Tai onko sitten käynyt joku pikku näppelyvirhe lopuksi. Että ei osu enää reijät nuo kohdalleen. Meillä on pikku vinkuoperaatiot. Että me saadaan nää istumaan kohdalleen. Mutta ensimmäisenä varmaan vingutetaan nää. Että saadaan tää pultattua kiinni tähän. Ja sama homma tälle palikalle. Eli nää vingutetaan käypäiseksi. Niin sen jälkeen voidaan ruveta suunnittelemaan sitä meidän ratassysteemiä, että saadaan ratti jonnekin tänne. Mutta se nyt aika ei ole vielä. Ensin pitää saada nämä tänne kiinni. Ja koska nämä ei käy nyt, niin se vinku esille ja ruvetaan vinguttamaan. Kyllä hieman ärsyttää, etten mitannut vielä kertaalleen uudestaan. Niin niitä joutuu vinguttamaan noin paljon 2 lätkästä. No, ei se mitään. Lähdetään vinguttamaan. No niin, vingulla vähän pyöritteli reikiä, niin nythän se rupesi sinne istumaan. Se on poltettu siihen kiinni, ja nythän siihen pitäisi miettiä sitä rataasta jotenkin sitten. Mutta varmaan pikku putkenpätkä, ja siihen rataa sitten kiinni, niin on viisain ratkaisu. Eli tää todennäköisesti pitäisi saada apoottia rallaa tuolle korkeudelle tuohon noin, niin sit se on vielä peltiä alla järkevästi, ja näiden vivujen väliä näiden se ketju mahtuu tulemaan tästä sitten jotenkin tästä välistä. Se on sen hetken murhe, mutta nyt mietitään se, että miten me kiinnitään tää tähän näin. Joku putki, sorvataan tuosta varmaan tuo reikä vähän isommaksi, sitten pyörätankoon siihen ja siihen kuluma, että se on niinku renkaat suorassa tämä meidän ratas ja sitten niin. Katsotaan paljonko se meidän ratas kääntyilee, että onko meillä mitään toivoa, että ketjut pysyy rattailla. Suunnitelmat muuttuu sitä mukaan, kun niitä tekee. Elikkä nyt se vähän muuttuu se meidän ohjauksen systeemi, mutta aika paljon. Eli tässä on vanha rajoittanko sisäpää, mihin on parattu siihen pallon reikä, että se ei pääse pyörimään sillä sisällä. Mutta nyt tää liikkuu eteen taakse suunnassa ja sitä reikää on sorvattu pikkusen sivuttaissuunnassa. Niin tää myös liikkuu tässä sivusuunnassa jonkin verran. Vähän jämäkkä liikkumaan, mutta se on ihan hyvä. Se liikkuu kuitenkin. Tällä saadaan se suht suoraan se meidän ratas siihen. Tai tähän se ratas suht suoraan. Tällä me voitaisiin lähteä tätä yrittää rakentaa. Eli nyt tää tulisi mallia tähän hitsataan kiinni, näin. Ja sitten ratas hitsataan, täpätään tohon kiinni. Ja nyt kun kääntää tätä, niin tuon pitäisi pysyä suht suorassa, kun tänne tulee sitten veto koko ajan. Mihin kohdalla nyt tehdäänkään se toisen rattaan paikka. Mutta kokeillaanpa sitä tää tähän kiinni vaan ja kokeillaan miten se toimiiko se oikeasti tässä. Ja tosiaan nyt päätään vaan ihan pikkusen sitä kiinni siihen. Eli se on suurin piirtein tossa keskellä. Noin. No ei se nyt mene kyllä ihan suoraan tämä systeemi.
Se riittää siinä. Ja nyt laitetaan tämä tähän näin. Niin nyt se on, en tiedä onko tää vähän vielä liian korkea, että jos tosta ottaa vielä vähän pois tästä meidän tapista, niin se ottaa vähän alaspäin. Se voi olla, mutta nyt kuitenkin. Nyt se on vaakatasossa ja nyt kun me käännetään tästä renkaat, näin. Nyt näette, että ratas on vinossa. Mutta nyt me saadaan korjattua tilanne tällä meidän pallonivelellä. Eli nyt se on taas suorassa. Elikkä, ei ihan, mutta melkein suorassa. Elikkä tuolla tavoin me saadaan piettyä tää meidän ratas koko ajan suorassa, kun tuonne tulee vetoa sitten tuolta toiselta ketjulta. Eli aina kun kääntyy pyörä, niin se suoristuu. Tai näin ainakin kuvittelin sen tekevän. Elikkä tämä elää tässä joka suuntaan. Tämä meidän ratas sitten. Mutta tällä ainakin estää se, että se ei hyppää niin pahasti se meidän ketju pois. Mutta sitä voidaan joutua kyllä vielä vähän madaltaa. Mutta tällä lähdetään ehkä toteuttaa sitä. Elikkä sit se tulisi apouttia rallaa. Näin. Sitten me tästä täytyy tähän suunnitella teline tälle, että tää olisi suorassa linjassa about näin. Tai voihan me sitä nyt laittaa mihin kulmaan me halutaan, kun nyt se on korkeammalla. Mutta täytyy kyllä madaltaa aika paljon, koska tuo nyt jää niin korkealle, että konepeli tulee meillä muuta ihan hirveän korkealle. Niin madalletaan ainakin vielä, ja sitten suunnitellaan tähän teline. Tässä sopivasti kun kahtelin, niin tuossa on kierteet, tuolla on kierteet, tuolla on kierteet. Me saadaan niistä tehtyä teline tälle rattaalle, eli kiinteänä tähän näin. Ja sitten tähän rattaaseen kiinnitetään se meidän akkoi, mikä sitä nyt olikaan. Tämä toisenlainen ristinivel. Tämä. Ja tähän sitten täytyy tehdä se adapteri tästä johonkin sopivalle kohdalle tämän kanssa sitten. Sitten katsotaan vaan mihin kohdalle tää halutaan, kun saadaan tuo siihen korkealle kun saadaan ja tuo sitten tähän välille, niitä rattaa välille, niin saadaan ratti mukavampaan kulumaan. Niin sitten meillä rupeaa olemaan tässä jo ohjaus. Kaikki laitan tähän komeasti kiinni ja sitten tajusin, että tää ei ole hyvä idea. Tai olisi tää hyvä idea, mutta tää on liian monimutkainen tää meidän idea. Niin ei myötä tää ruveta tähän laittamaan. Ja nyt revitään tää hirveällä vaivalla suunniteltu juttu pois ja tehdään kokonaan tää uudestaan. Samalla pistin tähän tämmösen jallaan katkaisuterään. Ei vaan. Pistetään tästä poikki, käännetään tänne päin, pikkusen saadaan tohon tukea lisää ja sitten saadaan siitä näille meidän kauniille lokareille sitten kiinnikkeet. Mutta nyt mä puran tuon tuosta pois ja katsotaan sitten minkälainen on uusi suunnitelma. Näette kohta. Tänhän pitäisi lähteä vielä tästä irti ihan. Nätisti. Näin. Pitää ehkä vähän vielä hiottua nyt sitten siistit tuota ennen kuin se mitä uutta hitsataan. Mutta tällä me nyt ei tehdä mitään, pitää hiottaa rataskin tästä irti ja sitten jatkaa tätä hommaa uudella tavalla. No niin, nyt sorvataan tuo kokoinen reikä tähän näin. Eli saadaan tämä tuohon akselin päähän. Eli että se olisi suht jäykkä sovitteinen tuohon noin. Niin saadaan se keskelle sitä, niin kohta näette minkä näköinen tulee tästä uudesta. Ja nyt sen pitäisi olla se 17.7 ja sehän se on. Eli nyt tämän pitäisi tänne jäykästi mennä. Juurikin näin. No se on valmis. Nyt katkaistaan siitä pätkä pois. Sitten hiotaan sinne rattaasta tuo hitsinööli, niin sitten se käy sinne, kun nyt se tökkää se hitsinööli. Siihen jämäkkä, mutta tökkää hitsinööli. Ja tämmönen meille tuli. Nyt mennään viimeistelemään tää pala tonne. Tai voisin tässä sorvissakin viimeistellä, mutta meidän pitää tätä vielä sorvata uudestaan, kun me tarvitaan siihen toiseen rattaaseen samanlainen. Ehkä eri mittainen, mutta katsotaanhan kohta. Nyt mennään tää laittamaan tähän näin kiinni, eli hiotaan se täppä ja katsotaan sen jälkeen, miten se siihen istuu.
Ja nythän meillä on se tuolla napattu kiinni tähän meidän levyyn. Ja se istuu sinne aika hyvin. Tätä ei ole vielä hitsattu tähän kiinni, että pystytään sitten mallailemaan. Mutta nyt seuraavaksi meidän pitäisi tämä meidän rattiakseli tehdä tähän näin. Saman linjaa about kuin tuo. Päästään paljon helpommalla laakeroidaan se tänne alas ja sitten jostain kohdalta tuosta ylältä. Kun se on laakeroitu, niin se on sitten jotenkin järkevä vielä, tai ei petää heti ehkä, jos saadaan tuettua se tarpeeksi hyvin tänne runkoon. Mutta tosiaan, nyt pitäisi tähän tehdä laakeripesä ja palikka tohon noin, että saadaan se kunnolla kiinni tuohon. Se alaosa ja yläosa kanssa. Mulla on tossa laakereita. Tää oli jotain jämärautaa. Pitää sorvata kaikki nämä hitsinöilit ja muut täältä pois. Mitä tässä on? Pätkäsin tästä sopivan kokoisen pätkä äsken. Tai 33 sentin pätkän, 34 tämä oli. Niin tästä saadaan tehtyä sopiva pätkä meille varmasti. Mutta tosiaan, tästä ruvetaan sorvaamaan ensimmäisenä tuohon laakerin sopivaa palikkaa. Ja sitten pitää tehdä jostain sille se pesää sille laakerille ja semmoista pientä. Niin ruvetaan taas sorvaamaan. Tästä me tehdään meidän laakerille pesä. Tässä on tosiaan vanha Cardanin putki. Jäi ylimääräisesti eilen, kun lyhennettiin Cardania. Tehtiin eilen Cardania, niin tämmönen pikkupätkä jäi ylimääräisesti, niin tästä me saadaan sopiva pesä sitä varten. Tehdään tästä, sorvataan tuo sisäreikä. Tästä tarvii ottaa 0,5 milliä muistaakseni pois, eli pikkusen hipastaan, niin sen jälkeen tuo laakeri on sinne aika tiukka sovitteinen. Niin tästä me saadaan se alapesä. Niin tehdäänpäs tästä se, ja sitten katsotaan sen jälkeen, mitenkä pätkästään ja mitä seuraavaksi tehdään. Ja nyt meillä on siinä akselin pää valmiina. Se menee sinne kyllä, kun lyövään se sinne. Se ei nätisti sinne mene, mutta lyömällä se sinne menee. No, nitkuttamalla se voi mennä pohjaan asti, mutta voi olla, että sitä ei pois sieltä saa enää. Ei sitä sieltä pois saa enää. Mutta nyt meillä on akselin pää. Yrittää saada nitkuttua tuosta pois vielä. Sitten täytyy se ratas sorvata tähän sopivaksi. Mitä kaikkea vielä muuta, joten jatketaan sorvailua. Ketjujen kanssa pitää vähän tapella vielä, mutta siellä se olisi laakeri, meidän hieno holokki, tuonne pieni teline, tuo pitää vahvistaa tuohon. Ja se on samassa linjassa, katoin tämmöisellä huikealla puhelinsovelluksella, joka nyt ei näköjään enää halua toimia. Tämmöisellä. Kalibroidupas nyt. Noin. En tämmöisellä. Katoin silloin aluksi, että pistin tuota pesää vasta ja katoin, että se oli 6767 tuosta ja täältä sama homma. Että ne oli samassa. Niin meillä kulkee ketju suht suorassa. Mutta nyt meillä on sellainen pieni ongelma, että ketju ei pystytä lyhentämään nyt tästä. Me pitää tehdä tähän pikkusen soikea reikä, että me saadaan tää koko könttiä tänne päin. Että me saadaan täältä otettua yksi pala vielä välistä pois. Niin sen jälkeen meillä olisi siinä ketjuveto. Onhan meillä nytkin siinä ketjuveto, mutta se hyppää rattalta pois, kun se on niin löysä. Eli jos tuosta lähdetään pyörittämään, niin se hyppää pois rattaalta. On niin löysä tuo meidän ketju tuohon. Mutta nyt meillä olisi siinä toimintaperiaate aika hyvällä mallilla.
Nythän me pitäisi sitten suunnitella tähän tämä ratti, tähän toinen laakeri johonkin tuolle kohdalle about ehkä semmoiselle korkeudelle, että se jää kans piiloon, eli tuohon korkeuteen noin tulee silloin toinen laakeri. Eli joudutaan vielä sormiin lyömään tää ja tehdä tähän näin tästä loppupätkästä akselista sopiva tuolle laakerille. Ja sittenhän meidän täytyy saada tämä tähän päähän jotenkin kiinni. Ehkä ei näin korkealle, mutta tää on aika paljon matalemmalle, mutta katsotaan se korkeus sitten lopuksi. Siihen on vielä meinaa matkaa, että tuolta päästään mallaamaan paikalleen. Mutta nyt tää pitäisi tukea, vahvistaa ennen kuin sen kulma hirveästi kääntyy, eli hitsata kunnolla kiinni. Ja sille tuo laakeri pysyy ehjänä, eli pitää se viileänä. Ja sitten ketjua pitää lyhentää, eli näitä reikiä pitää pikkusen vinguttaa, että saadaan lähemmäs tuota meidän settiä tuosta. Ja sitten katkaistaan samalla nämä meidän polven katkaisut pois tästä ja tehdään niistä ne tuet tähän näin. Ja semmoista pientä, ja sitten lokarin kiinnikkeet. Tässä ei varmaan nyt lokarin kiinnikkeitä saada, mutta jos ohjaus saatais nyt meille valmiiksi, niin se olisi jo iso juttu. Tää on se ehkä tämän projektin haastavin vaihe ollut. Ja onkin. Että miten tämmönen toteutetaan fiksusti, että se näyttää siltä, mitä sen pitääkin näyttää. Nythän me taas sorvataan tästä kardanin pätkästä pieni holokki tälle, tai se pesä tälle laakerille. Sitten se akseli sorvataan tuonne asti tuon laakerin paksuiseksi. Niin saadaan tää laakeri tonne asti. Ja sen jälkeen kun se laakeri on tuolla tämän holkin kanssa, niin sitten me tehdään tähän tukirauvat apottia varmaan tuohon ja silleen, että se on tukee sitten tuosta pisteestä. Mutta nythän se on jo aika hyvin hollillaan siinä. Et mä lähden taas sorvaamaan. Tästä en varmaan kuvaa taas mitään. Tää sorvaushomma, niin se on nähty jo tuossa aikaisemmin. Niin samanlainen operaatio uudestaan. 3 hours later. Kahtoke, se on siellä. Eli nyt siellä on laakeri tuolla pesässä. Eli tää tuetaan sitten tästä pesästä jonnekin tänne ja tänne. Ja sen jälkeen tää ei enää heilu ja toi alempi laakeri ei rasitu niin kauheasti. Ja sitten kun tuetaan vielä tää täältä, eli tähän tehdään jonkinnäköinen metallinpala jotenkin tolleen. Mut sitten tässä on tätä ylimääräistä meille jonkin verran. Katsotaan paljonko, en tiedä vielä. Se riippuu mihin kohdalle me halutaan tää. Mutta nyt tääkin käy tähän. Joten meillähän on ratti. Ei meillä vielä rattia, mutta periaatteena aika hyvä. Nyt kun tehdään tohon vaan jonkinnäköinen ratin kiinnitys, se on se isompi ongelma, miten tää kiinnitetään tänne akseliin silleen hyvin, fiksusti, että se pystyy purkamaan, jos tulee ongelmia. Että tämän saa tälleen pois ja sitten saa vaikka laakerit vaihdettua tai jotain muuta vastaavaa, jos sattuu menemään taikka en nyt tiedä. Vähän jotain pitää miettiä vähän pidemmälle, jos sattuu jotain menemään rikki. Mut nyt, ei huono. Sitten kun saadaan nämä vielä tuettua, niin laakerit ei niin kovilla. Sitten vähän rasvaa, nämä ei ole vähän ottanut ihtesen nämä laakerit. Laakerit ihtesen, kun tässä on niitä pauvattu niin monta kertaa irti ja paikalleen. Ja vielähän ne täytyy kerran ottaa pois ainakin täältä, että saa hitsata tuota rattaan, niin ei kuumene niin paljon. Ja tuo pitää sitten viileänä, kun hitsataan se tähän kunnolla kiinni ja vahvikkeet. Mutta nyt kello rupeaa olemaan 2 kohta yöllä ja mä vieläkin tuusaan tätä. Niin ehkä me tehdään semmonen homma, että me jatketaan huomenna ratin kiinnityksen kanssa ja sitten tämän meidän jalkaleikkurin poistamisen kanssa sitten. Mutta huomennahan tuo nähdään, mitä saadaan aikaan. Toivottavasti paljon, niin saadaan video ulos ja näette mitä mä oon tehnyt täällä. Eli huomenna ketjut, lyhkäiseksi kiristys siihen, vahvistus, tuki, sen jälkeen nähdään kääntyykö meille pyörät. Nämä kaikki täytyy hitsata. Nämä ei ole ihan täpissä täällä, tää rata ei ollenkaan, tuo alapala on vaan hitsattu alakautta ja mitäs kaikkea muuta. Niin, ja tuo ratin kiinnitys. Jos me saadaan tässä jaksossa ohjaus, niin tää on ihan hurja juttu. Tää on niinku se haastavin ja sittenhän me päästään tekemään niitä tuunausjuttuja, eli näitä meidän lokarijuttuja ja kaikkea mitä tässä videossa ollaankin jo selitelty. Mut huomiseen. The next day. Uusi päivä ja nyt ruvetaan tekemään ohjaus loppuun. Eli, mihin me eilen jäätiin? Siihen, että me hitsataan nämä kaikki nyt kasaan. Elikkä nämä osathan ei oo kuin ihan tältä pohjasta pienellä täpillä kiinni.
niin meidän täytyy hitsata kunnolla tähän kiinni, että se ei irtoa sitten. Samoin ratas alhaalta ja yläpuolelta, molemmilta puolilta täytyy hitsata kiinni. Sitten tämä meidän alapesä täytyy hitsata ensin kiinni ja sen jälkeen vahvistaa. Ja sen jälkeen tuet täytyy tehdä tälle ylälaakerille. Eli ensimmäisenä mä menen hitsaamaan, vinguttamaan noin reijät ja kaikki muu, eli nämä osat käyn hoitamassa valmiiksi, että päästään tekemään niitä telineitä. Eli palataan sen jälkeen, kun nämä on hitsattu ja työstetty loppuun. Ja nyt, kun nämä kaikki on hitsattu tänne kiinni, tältä alta, niin nyt meillä on vuorossa seuraavana. Ja muuten nyt pysyy ketju tiukalla koko ajan, ei hypi pois, että nyt pystyy pyörittelemään ihan hyvin miten haluaa tätä hommaa. Niin. Et ei hypi pois enää kummaltakaan rattaalta. Mutta nyt mä rupeisin tekemään tänne tämmösiä paloja. Eli tuohon kohdalle, missä on tuo kierre, niin menee tämä. Ja se hitsataan tuohon kiinni. Apotteja tuolla rallaa. Sitten hiotaan nää siistiksi nää reunat, ettei rikota ihteemme. Nyt se on kyllä vähän liian tuonne päin. Noin. Täpätään nuo tuohon kiinni. Tälle puolelle pitää vielä tehdä samalla. Tällä puolella vähän haasteita, kun tässä on hiottu tätä, niin tälle ei tule niin paljon tukipintaa, mutta se riittää, kun se on tuosta kiinni ja sitten pultattuna tuosta. Niin sitten kun ne on, niin me tehdään ensin tästä, todennäköisesti tästä, tuet tähän näin latasta. Ja sen jälkeen tuetaan se toinen latta tästä siihen, tältä kohdalta jotenkin siihen. Niin sitten se ei liiku eteen eikä sivuuttain. Mutta katsotaanhan nyt, miten oikeasti toteutetaan. Se selviää tuolta pikaa. Mutta nyt ensimmäisenä ruvetaan pikkusen siihen tekemään näitä paloja, niin sitten pystytään mittailemaan ja tekemään tarkempia suunnitelmia. Ja nyt on toinenkin tehty siihen, muuta kun täpätään tämäkin kiinni, niin kuin tuokin puoli on pikkusen täpätty kiinni ihan kauhealla saumalla. Silmät kiinni ja sinne päin ja sama homma teen tässä ja sitten lyön maskin päähän, kun tää irtaillaan taas mulla. Mutta nyt mä täppään ton kiinni tohon noin ja sitten ruvetaan suunnittelemaan niitä poikkitukia. Nyt on tämäkin pikkusen täpätty kiinni tähän ja nyt voidaan ruveta suunnittelemaan niitä tellinkejä tähän näin. Mutta nyt ei löydy enää tämmöistä jämään lattaa, mitä on joskus piljeillä leikattu. Niin nyt voi joutua, että joudutaan käyttämään ihan uutta rautaa tähän meidän hommaan. Että saadaan tuettua tuohon kunnolla. Mutta katsotaan nyt, mä rupean penkomaan kaikkia paikkoja, mitä vaan löytyy. Niin katsotaan, löytyykö meitä mitään tarvikkeita tähän. Ja sen jälkeen ruvetaan rattia sovittamaan siihen sitten. Mutta nyt rupean penkomaan hyllyjä. Löytyi vielä yksi pätkä tätä huonompaa rautaa, eli tätä sahattua. Ja nyt se on tuettu niinku poikittaissuunnassa. Kuinkahan lämmintä ei tää oo. Niin tästä voi heiluttaa sivuttaissuunnassa koko mönkiä ihan kunnolla. Niin ei anna periksi nyt sivuttain. Ja kestää vaikka nojata. Mutta pituussuunta vielä antaa periksi. Eli nyt tehdään tästä sitten se lattarauta. Eli tästä tähän. Niin sen jälkeen saadaan se niin kun tuettua eteen taakse suunnassa. Niin sen jälkeen tämä voi kipata vaikka kyleilee rattia vasti eikä anna periksi. Ja muutenkin edelleen kaikki pyörii ihan nätisti, kun ei siellä ole vastetta. Sitten kun saadaan tuo, niin sitten kokeillaan sitä rattia soveltaa tähän. Mutta siinähän meillä sitten onkin kekkerit, mille korkeudelle me se halutaan ja sitä ei sitten muuteta, jos se hitsataan kiinni siihen. Mutta nyt vielä ne sivutuet, niin tulee hyvä. No niin, siinä on meidän tellinki. Just riitti rauhat. Jäi tältä puolelta pari senttiä lyhkäiseksi tää yläpää ja tuolta pari senttiä kanssa. Mutta tuo kyllä välttää tuossa ihan hyvin. Laakerit pitää rasvata vielä sitten, kun ne on vähän lämpöisenä käynyt siinä, niin ketju pitää rasvata, tuo pitää hitsata kiinni ja nämä pitää siistiä ottaa irti, hitsata alapuolelta nämä kaikki saumat ja hioon nämä kaikki sitten, mutta ensin mallataan rattia siihen, nähdään vähän mille kohdalle se tulee noin ja mikä tuntuu hyvälle ja sitten mä täppään sen siihen ja se on silloin siinä. Sitten kun ratti on suorassa, niin vasta hitsataan tämä kiinni, kun sitten saadaan sille ratti suoraan, niin ei tarvitse tapella minkään muun kanssa. Mutta kohta on tämä vehje ohjauksen osalta valmis. Onhan siinä siistimistä sitten, mutta tämä kaikki jää sinne peltien alle, kun tästä tulee sitten pellit. Konepelti apouttia rallaa varmaan jotenkin näin. Ja sitten siitä noin ja nuo lokaarit sitten mallataan jotenkin tähän sivuille. Mutta ei vielä sinne asti. Ensin
ohjaus, koska ei me voi tätä liikuttaa, jos meillä ei ole ohjausta. Nyt siinä olisi keskiö, mihin pultataan sitten ratti. Eli tää on niinku Mersun keskiö, mikä on ratista sorvattu. Siihen on porattu vaan reijät, että siihen saa ralliratin kiinni. Ja näähän on alumiinia, pois lukien keskiö. Eli täällä on se metallivahvikkeita sisällä ja se tuo ihan keskikohta on alumiinia. Mä tikillä sen turasin mahdollisimman hyvin kiinni sinne, niin se sai tarttumaan sinne. Kohta me nähdään, että onko se oikeasti kiinni sillä, kun pistää ratti siihen. Tuo nähdään ihan tuota pikaa. Mä rupean pulttaa rattia nyt kiinni. Nyt! Siinä on ratti kiinni. Hitsasin myös tuonkin. Nyt kun tehdään tämmönen liike, ota tosta kiinni, meillä kääntyy pyörät. Nyt meillä on ohjaus. On vaan vähän jäykkä, mutta niinhän se on paikallaan. Paikallaan muutenkin vähän jäykkä. Mutta nyt kääntyy ratista renkaat. Se olisi siinä. Nyt ei ole enää mitään kuin siistimistä. Hirveä määrä siistimistä ja vahvistamista vielä näiden kanssa, että nää ei petä täältä. Ja ketjua ehkä, en tiedä tarvitseeko. On pieni välys tuossa ratissa, mutta en tiedä tarvitseeko. Jättääkö enemmän pienen välyksen, niin sit pääsee polttoainetankkiin vähän helpommin käsiksi. Meinaa, jos tuo on ihan pinteinen, niin ei mahdu tuo korkea oikein kunnolla tulemaan ulos tuolta. Ja tuommoinen pieni välyys, niin en tiedä haittaako se. Ja se johtuu tuosta kuluneesta rattaasta. Tuo rataas liikkuu tuolla. Mutta nyt meillä on ohjaus. Ai että. Nyt on urakalla touhuttu. Meillä on ohjaus. Ja se oli tämän videon pääpointti. Että saadaan siihen ohjaus. Se oli tämän koko projektin omasta mielestä ehkä hankali asia, mitä tässä tulee eteen. On vielä totta kai kaasupolkimet ja muut pitää sitten tehdä. Mutta ajattelen näin, ne on paljon helpompia. Tai ainakin näen ne paljon helpompana. Mutta voi olla, että sielläkin tulee paljon ongelmia vastaan, niin kuin tässäkin. Joka ei tosiaan yllättäisi. Mutta me jatketaan seuraavan videon parissa, mutta vielä kerron vähän meidän ideointia ja kysyn teiltä mielipiteitä. Kertokaa oikeasti, mitä olette mieltä tästä? Nyt jos me ruvetaan tää lokasuojaa tähän asettelemaan, niin onko tuo ihan kauhea rikos? Tää olisi tolla kohdalla ihan täydellisesti tossa linjassa, eikä tarvitsisi leikata kulmaa edes pois. Mutta meillä ei lokari ihan keskellä kaarta. Tai ei lähelläkään keskellä. Et keskikohta lokaarista on tossa ja vanteen keskikohta on tossa. Onko tää kuinka paha rikos? Meidän jos me tähän saataisiin tai kehottaisiin sitä jättää, meillä ei olisi mitään ongelmaa. Pikkusen korkeammalle joudutaan nostaa, että saadaan tuo rataspiiloon tuolta pikkusen pilkistää. Ei paljon. Ihan pikkusen ylöspäin sitä, niin se olisi tosi hyvällä kohdalla. Mutta lokaari ei ole keskellä. Niin mitä olette mieltä, onko tää, antaako silmä anteeksi, jos tuo olisi tuossa, vai pitääkö meidän ruveta siirtämään ja tehdä tänne sitten iso pellinpala? Se on vähän tyhmänäköinen, kun se on sitten irtopala tuolla. Mutta nyt ideoita otetaan vastaan oikeasti, että miten ruvetaan tätä toteuttaa. Niin siitä tietää. Ja sitten toinen kysymys, olisiko se paha, jos me tehtäisiin pikkusen kaareva konepelti, eli se olisi pikkusen pyöreä ylältä. Mitä olette mieltä siitä? Tämmöisiä pieniä ideointia. Seuraavassa videossa me sitten tehdään tää olukuorikuntoon, eli pellit pistetään kiinni, penkki kiinni, meisin kaatua, etulokarit ja sitten loput pellit pitää tehdä tai tehdä tää, että saadaan ne istumaan kohdalleen. Ja siististi. Sehän se pääpointti on, että se on siistin näköinen. Keulamaski, mitä valoja, mitä muuta me tähän ruvetaan tekemään. Ehkä vähän reunanauhaa näihin, niin ei revitä ihteemme. Tai kukaan muu ei revi ihteensä. Ja mitäs muuta. Sitten me on tätä pientä siistimistä, hiotaan nämä saumat ja hitsataan kokonaan kiinni nää. Ja puretaan siis kerran tai uudestaan osiin. Ja ruvetaan sitten kasaamaan niin kuin lopulliseksi. Ja sitten seuraavassa videossa semmoinen, mitä itse ootan innolla. Päästään koeajamaan toivottavasti. Ja vähän sneak peekiä. Renkaat tuli. On rouheet. On muuten rouheet. Eturenkaat oli mielenkiintoisesti pakattu. Et aika lytyssä. Mutta ei sen kummempaa. Ei vielä enempää näistä. Katsotaan sitten seuraavassa videossa. Noin ja peikkipellit kohdalle. Mutta ei tästä sen enempää nyt. Me nähdään silloin seuraavan videon parissa. Katsotaan sitten. Se on moro.